Yleisurheilun MM-kisoissa kultaa ja hopeaa voittanut Seppo Räty odottaa mielenkiinnolla Dohan MM-kisoja. Räty tunnustaa realiteetit ennen kilpailuja. Kyllä se valitettavasti vaan on, että kyllä Suomen menestys niin on hyvin ohuella langalla. Että toivottaa, että siltä nyt tulisi perinteinen yksi mitalli, niin se on se hyvä sekin. Ja sen yli mitä tulee, niin kaikki on plussaa. Tosin minä olen niin tyhmä, että minä en laske pistesijoja, minä lasken vain mitallit. Räty ei siis tyrmää mitalimahdollisuuksia. Ne ovat keihäskaksikon Oliver Helander, Antti Ruuskanen harteilla. Se on teoreettisesti mahdollista siinä. Että siinä vaan pitää poikkiinsa onnistumiset jopa nytten saman viikonlopun aikana kaksi pitkää heittoa pitää saada. Että ei riitä, että kerran kessaa yksi pitkä heitto. Että pitää karsinassa jo saada hyvää tulosta ja sitten vielä loppukilpailussa. Niin. Eli teoreet, mahdollisuudet on, mutta ollaan hyvin ohuen langan päällä. Eli se vaatii aivan täydellistä onnistumista. Ja lähinnä se on tällä hetkellä näyttää, että vahvin on taas kerran keihässä. Räty nostaa esille myös toisen mielenkiintoisen menestyskandidaatin. Topi Raitanen voi kansa menestyä kohtuu hyvin. Ja jos tulee taktiikkajuoksuja ja sun muuta, niin siellä piilee myös yllätysmahdollisuus.